Tervetuloa kuuntelemaan podcastia, jossa puhutaan rohkeudesta valita oman näköinen elämä myös silloin, kun kaikki ei ole vielä selvää. Me ollaan 2 yli 40 naista, meillä on molemmilla tausta hoitoalalla ja me molemmat lähdettiin seuraamaan omia unelmiamme YouTuben parissa. Molemmat omalla tavallamme. Tässä podcastissa me puhutaan elämänmuutoksista, arjesta, epävarmuuksista ja rohkeudesta olla oma itsensä 40-vuotiaana ja sen jälkeen sekä unelmista. Tervetuloa kuuntelemaan. Tässä jaksossa puhutaan oman näköisestä elämästä ja siitä, minkälaista se arki sitten oli meillä kummallakin sen jälkeen, kun tosiaan hoitotyö sai jäädä taakse. Ja puhutaan myös siitä, että minkälaista on tehdä oman näköisiä valintoja, vaikka pelko ja epävarmuus on ehkä läsnä, niin kuin usein onkin noissa tilanteissa. Jos sä siellä ruudun toisella puolella mietit, että uskaltaisitko sinä tehdä muutoksia tai muutoksen sun elämään, niin tämä jakso on sulle. Puhutaan omannäköisestä elämästä ja mitä se omannäköinen elämä tarkoittaa, mitä se tarkoittaa meille ja käydään Natankaan tähän liittyen keskustelua. Onko se irtisanoutumista, onko se yrittäjyyttä vai onko se jotain muuta? Mitä Nata sulle omannäköinen elämä merkitsee, tarkoittaa? No mä oon aina ajatellut sen, tai silloin kun mä oon elänyt mun elämää, niin en mä tavallaan mieti, että no, tää on nyt sitä mun oman näköistä elämää, vaan sä vaan mietit, sä elät sitä sun arkea, sä teet sun valintoja niin kun sen mukaan, mikä susta tuntuu oikealta, mikä sua houkuttelee, mikä sua kiinnostaa. Tai ainakin näin itse on niin kuin yleensä tehnyt niin kuin omassa elämässä. Et se arki pyörii siinä niin kuin koko ajan, mutta sitten oman näköisen ehkä siitä elämästä tekee just se, että ne on, niin kuin, ne on valintoja, joita mä oon tehnyt kuunnellen itseäni. Ei niin, että mä lähden tekemään jotain samaa, mitä joku muu, vaan oman näköisesti itseään kuunnellen, ja silloinhan siitä tulee siitä sun elämästä, sun arjesta niin kuin just sun näköinen. Ja sitten sä niin kuin elät sitä ja teet niitä asioita, mitä siihen niin kuin kuuluu. Mä näen sen näin. Ja missään nimessä oman näköinen elämä ei ole, se ei ole helppoa elämää. Siinä joutuu niin kuin luovimaan, joutuu niin kuin erilaisista tilanteista tavallaan niin kuin, menemään tavallaan niiden läpi ja kokeilemaan ja yrittämään. Ja et se ei ole sellaista, niin kuin, ei missään nimessä ole helppoa. Joo, siis kyllähän se vaatii rohkeutta ja sitten semmoista niinku vastuunottoa itseltä, että niinku elää sitä oman näköistä elämää tai lähtee tavoittelemaan sitä oman näköistä elämää. Ja allekirjoitan kaiken, mitä sanoit, ja sitten itsellä ehkä se on ollut semmoisia tosi niinku konkreettisia niinku tekoja ja askeleita, mitkä on ollut tosi selkeitä, että jos mä tämän teen, niin tämä tulee viemään mut kohti sitä oman näköistä elämää. Ja tarkoitan tässä nyt sitä, kun ensimmäisessä podcast-jaksossa puhuttiin tästä, että miten me ollaan niinku päädytty pois hoitoalalta, niin se, että itse irtisanouduin hoitotyöstä ja ryhdyin yrittäjäksi ja aloin tekemään YouTubea päivätyökseni. Niin se on ollut niinku itsellä se semmoinen ihan selkeä, konkreettinen askel kohti sitä niinku oman näköistä elämää, koska musta tuntuu, että sitä ennen ehkä siis elin elämää ja elin jo totta kai oman näköistä elämää, mutta se ei kuitenkaan ollut ehkä kuitenkaan sitä oman näköistä elämää. Joo, ja toi on tosi tärkeä tavallaan huomata, että joo, että ainahan sitä on niin kuin elänyt oman näköisesti, mutta sitten tavallaan kun sen alkaa jotenkin ehkä just niiden valintojen kautta niin kuin vielä enemmän sä rupeat kiinnittää siihen huomiota, niin kuin, ja sitten kun sä tavallaan sitä kautta se vielä niin kuin enemmän jotenkin vahvistuu se, että hei, tää on oikeasti nyt sitä oman näköistä, että näähän on niitä asioita, mitä mä olen valinnut tehdä ja kulkea. Kyllä. Ja mulla taas oli se, että mulla ei ollut se yrittäjyys. No, silloin kun mä tein siis keikkatyötä, eli mä olin tavallaan 0 tuntisopparilla. Mä en ollut missään yksikössä vakituisesti, mulla ei ollut tavallaan mitään käytännössä. Mä olin keikkafirman kanssa
nollatuntisoppari. Ja sitten kun musta alkoi tuntua just se lähihoitajan työ jo semmoiselta todella niin kuin kuormittavalta ja se tuntui vaan, niin kuin, että mä en enää halua nyt tätä tehdä, että jotain muuta, niin sitten mä lähdin kokeilemaan kevyt yrittäjänä tämmöistä kotisiivousta. Et siinä oli mun onni oli se, jos joku miettii nyt näitä käytännön asioita, niin olin siis liittynyt liittoon onneksi silloin lähihoitaja-opiskeluaikoina. Eli silloin kun sä teet osa-aikaisesti työtä, sä voit saada liitosta ansiosidonnaista päivärahaa. Et ottakaa selvää, jos siellä on nyt joku semmoinen, joka on tämmöisessä tilanteessa. Mä en tästä tiennyt. Mä kuulin mun ystävältä, joka vinkkasi, että hei, kun sulla ei täyty noin viikkotuntityömäärät, niin onko sä kuullut, että liitosta voi niinku saada ansiosidonnaista päivärahaa, jos tekee osa-aikaisesti töitä. Ja sitten sitä kautta mä niinku pystyin tavallaan sitten vähentämään ensin sitä keikkailua ja sitten mä lähdin kokeilemaan sitä kevyt yrittäjyyttä, koska ansiosidonnaisella sä pystyt 4 kuukauden ajan kokeilla, että sitten se katsotaan sen 4 kuukauden jälkeen, onko se täyspäiväistä niin kun yrittäjyyttä vai onko se ollut semmoista niin kun sivutoimista. Ja mä kokeilin tehdä kotisiivouksia, en mä sano, että se oli niin kun helppoa, sillä mä tarkoitan just sitä, että se oman näköinen elämä ei aina ole sitä helppoa, että vaikka mä lähdin lähihoitajan töistä, mä tein silti fyysisesti raskasta työtä, päivät oli pitkiä, mutta ehkä tästä mä voin kertoa sitä enemmän tässä matkan varrella. Joo, mutta se vaati rohkeutta, että uskalsit lähihoitajan hommista repäistä irti ja lähteä tekemään jotakin muuta. Kyllä. Koska siis ethän sä muuten tiedä ensinnäkään, jos et saa, tuo on kiinnostavaa, tuo siivoushomma kiinnostaa, kun mä oon ihan tässä tosissaan välillä miettinyt, että pitäisikö sellainen sivubisnes laittaa, jos joku ei tiedä minua sen kummemmin, niin mähän tykkään siivota, mä oon tosi kova siivoamaan ja touhuamaan ja tuskaamaan, ja mä oon välillä miettinyt, että miksen tekisi tätä muillekin, Joo. Mutta ehkä sä saat kertoa sitten lisää tuosta siivoushommasta sitten toisella kertaa, mutta näin. Niin, yksi askel kerrallaan kohti niin kuin oman näköistä elämää, oman näköisiä valintoja. Ja ei se niinku, tavallaan, että kun mä luulen, siis mä olen itsekin elänyt sitä aikaa, kun mä menen sinne töihin ja mä oon ihan väsynyt ja mä oon silleen, mä en jaksa ja mikä mulla on se ulospääsy, mikä keino. Niin sitten mä oon niinku, ihan rehellisesti meillä on aina valintoja, meillä on aina vaihtoehtoja. Toiset jää sairasloman kautta, koska keho ei enää kestä vaan sitä työtä. Se rupeaa oireilemaan, sulla tulee erilaisia kipuja. Sitten sä jättäydyt sairaslomalle, se on yksi reitti. Sitten toinen on tietenkin ihan täysin just irtisanoutua, mikä on just todella pelottavaa, kun siinä on se epävarmuus, millä mä maksan sit mun laskut ensi kuussa, jos mulla ei ole vaikka mitään seuraavaa työpaikkaa odottamassa. Niin tässä tulee ehkä se just se epävarma ja se pelko, ne vyöryy niin kuin päälle, ne fiilikset. Mutta sitten taas jos mä itse koen, niin kuin, ja mun omalla niin kuin esimerkillä voin kertoa sen, että mä en ole niin kuin, mä oon pitänyt sitä niin kuin jotenkin ehkä isommassa arvossa sitä mun omaa niin kuin oloa ja sitä, että niin kuin, ja sitten pitänyt jotenkin siitä kiinni, että jos tämä ei ole se, mitä mä haluan tehdä, niin mä en voi jäädä tähän ja niin kuin pelätä ja antaa tavallaan valtaa sille pelolle ja niin kuin epävarmuudelle. Huomioon, koska onhan tämä mun polku niin erilainen ja semmoinen, joka harvemmalla toteutuu tämmöisenään niin kuin mulla, että tavallaan onhan toi sä pystyt antaa paljon enemmän semmoiselle niin sanotusti tavalliselle tallaajalle samaistumispintaa ja semmoista, niin kuin, että hei, että hän on lähtenyt hakemaan sitä oman näköistä elämää ja hän on irtisanoutunut lähihoitajan töistä, koska kyllä mä itsekin muistan sen, että kun oli siinä lähihoitajan työssä silloin, kun tästä YouTubesta ei mulla ollut vielä tietoakaan, niin kyllä mä voin sanoa, että oli aika epätoivoinen olo monesti töissä. Joo. Ja oli semmoinen olo, että mitä helmaa tuun tekemään mun elämällä. No just, että, joo. Ja nehän on ne ajatukset, mitä me silloin käydään niin kuin läpi. Että me eletään sitä meidän arkea, koska sinne on pakko mennä. Sulla on ne työvuorot, sulla on se velvollisuuden niin kuin
tunto tai niin kuin, että mun on pakko mennä tonne töihin, vielä kun pitää niin kuin jaksaa, mutta samaan aikaan sulla pyörii jo päässä. Joo, ja miten sitten tästä pääsee niin kuin pois. Jep, ja onhan se semmoinen, niin kuin, jos sanoisi, semmoinen niin kuin yhteiskunnan odotus, että töitähän on tehtävä. Ja tavallaan kyllä. Se, että ethän sä nyt voit tosta noin vaan sanoa, että no en mä tuukaan töihin. No voithan sä sanoa. Mutta tavallaan se niin kuin, jotenkin olo itsellä ehkä silloin niin kuin just aika ennen YouTubea, ennen kuin, mä tiesin, että tästä voi mitään tulla, niin oli ehkä se, että kun miettii, että no mitä mä voisin, että sitä niin kuin tiesi jo, että tämä ei ole se mitään, niin kuin, että mun loppuelämä ei voi olla tämmöistä. Mutta sitten se, että niin kuin, että mikä se on se niin kuin vaihtoehto sille. Ja nyt paljon puhutaan siitä sosiaalisesta tavallaan hyväksymistä, mikä meillä on hyväksytty tavallaan täällä, että kuin moni just niin kuin säkin sanoit, että voinko mä nyt vaan, tätä mä oon paljon miettinyt, voinko mä nyt vaan sanoa, että hei, tää ei ole sitä työtä, mitä mä haluan tehdä, vaikka mä oon tähän opiskellut, mutta sitten niin kuin se käytäntö ja kaikki muu näyttää mulle, että tämä ei ole mulle se oikea paikka, että mä voin tässä huonosti, tämä ei anna mulle mitään, niin sehän on ehkä se, että miten niin kuin näistä asioista saa semmoisia, että ne olisi niin kuin jotenkin hyväksyttyjä. Että niistä voi just puhua ääneen ja että se on ok vaihtaa suuntaa. Tai... Niin ja kyllä, joo, todellakin on ok. Musta tuntuu, että ehkä niin kuin ennen on ollut semmoinen, että ollaan se koko työikä siinä yhdessä työpaikassa ja tehdään uraa yhden yrityksen. Ollaan niin kuin tavallaan, että se ehkä ennen ollut enemmän semmoinen, että se urapolku on se, että sä menet yhteen paikkaan töihin ja sä oot siellä töissä koko loppuelämässä. Kun sitten taas tänä päivänä ehkä se on kuitenkin enemmän jo niinku semmoinen, niinku, voisiko sanoa hyväksytty asia, että sä hypit niinku työpaikkojen välillä ja haet sitä työkokemusta. Joo, kyllä. Ja koska näitä tarinoita tulee koko ajan, niin kun sä näet, sä kuulet, ihmiset tekee muutoksia. Ja siis mullahan on niinku pakko kertoa tähän väliin se, että mä oon joskus niin kun, silleen just miettinyt sitä, että taas, että mikä musta on niin kun vikana, kun mä en pysty siihen, että mä olisin samassa paikassa, vaikka just tiedätkö, sieltä opiskeluajasta sinne tyyliin niin eläkeikään asti. Musta se on hienoa, siis siinä ei ole mitään väärää. Ja se on vaan niin jotenkin ihailtavaa, että joku pystyy siihen, mutta sitten tavallaan samaan aikaan on pitänyt niin käsitellä itsessä se asia, että no toi ei ole se mun elämä, toi ei ole sitä mun oman näköistä elämää, että mä en niin tohon kykene, mä kaipaan vaihtelua, mä haluan kokeilla erilaisia asioita ja nyt tässäkin kokeillaan nyt tätä podcastia. Kyllä, just näin, mutta tavallaan niin, ainut tapa, millä sä löydät se oma juttu on se, että sä kokeilet uusia juttuja ja nimenomaan se, että rohkeasti kokeilee, koska siis eihän niinku, vaikka nyt tämä podcasti-homma, no eihän meillä ollut mitään hajua niinku mistään, mutta ihan sama, lähdetään kokeilemaan. Niin. Ja niinku sama varmaan niinku työelämässäkin, että toki jos työelämää ajattelee, niin onhan se hieman eri asia, että no, sä et voi silloin ehkä vaan tehdä semmoisen ratkaisun, että no mä nyt vaan lähden tästä nyt vaan, että mä nyt en tulekaan huomenna töihin ja tiedätkö, että ei se ihan niin selkeää ole siellä, mutta se on mahdollista. Sinä näytät esimerkkiä, että se on mahdollista. Kyllä. Ja tosiaan sitten se pelkohan on tosiaan läsnä siinä, kun sä lähdet tekemään niitä, tai ainakin itsellä se oli. Ja sitten semmoinen epävarmuus, mitä jos tästä ei nyt tulekaan mitään, mitä jos mä en löydä uutta työpaikkaa. Mä olin sitten selailin siis duunitoria sen jälkeen, kun jätin ne lähihoitajatyöt ja sieltä sitten löysin tämän ilmoituksen, haettiin kotisiivojaa kevyt yrittäjänä niin kuin tekemään, piti olla oma auto. Siinä oli ilmoituksessa, että työvälineet kaikki järjestyy ja sitten kohteet oli tietenkin tiedossa. Ja mä laitoin sinne hakemuksen ja olisiko ollut samana iltana, istuin siinä olohuoneen sohvalla, mä sain puhelun, että milloin pystyt aloittamaan. Ja sitten mä ajattelin, että no niin, näin se piti mennä sitten ja sitten sovittiin tapaaminen ja siinä keskusteltiin asioista. Mutta taas niinku pienin askelin, että ensin sä jätät sen sun vanhan työn, tai sitten sä rupeat jo miettimään ennen sitä, kun sä vielä oot siellä työssä, mistä sä haluat esimerkiksi pois.
just jotain koulutuksia, onko jotain mahdollisuuksia käydä jotain kursseja, mitkä avaat sitten taas mahdollisesti uusia ovia. Jotenkin, ettei jäisi niinku siihen ajatukseen, että tämä epäonnistuu tai tästä ei tule mitään. Silloin sä ruokit itsellesi tavallaan sitä semmoista epävarmuutta ja pelkoa vielä enemmän. Et itse aina kun tehnyt näitä niinku muutoksia, niin mä oon yrittänyt keskittyä niihin positiivisiin asioihin. Mitä hyvää tästä voi mulle tulla? Itse olen kokenut niin kuin tosi paljon semmoista niin kuin ahdistusta, kun on ollut väärässä työssä, väärissä paikoissa. Ja ne kuuluu siihen. Et niitä on, niin kuin, ei kannata lähteä niitä niin kuin jotenkin kieltämään tai peittelemään tai jotenkin, että toteaa vaan, että no, nyt on tämmöinen fiilis. Ja Joo, kyllä. Pieniä tekoja just tuossa off-camera puhuttiin Natanka, näistä tulisi myös hyviä podcast-jaksoja, kun off-camera puhutaan. Mutta anteeksi, mä pikkusen nestyykiä käytän. Siis tavallaan jos tavoittelee sitä oman näköistä elämää, niin ei just siitä puhuttiin, että ei se tarkoita aina sitä, että pitäisi kerrasta laittaa koko elämä uuteen uskoon. Toki se voi tarkoittaa sitäkin, mutta parempi on tehdä edes vähän kuin että ei tee yhtään mitään. Ja itsellä se oikeastaan meni, meillä on aika erilaiset Natankaan nämä meidän niin kuin urapolut, tai no toisaalta samanlaiset, molemmat ollaan entisiä lähihoitajia, mutta sitten siitä eteenpäin, itsellä se ehkä oli se, että silloin kun olin lähihoitajan töissä, tein siinä rinnalla YouTubea ihan harrastuksena, ja sitten alkoi niin kuin muhiin se ajatus, tai oli muhinut ajatus siitä, että lähihoitajan työ ei tule olemaan mun loppuelämän työ, oli ollut mulla jo pitkään, mutta mäkään en siis tiennyt yhtään se, että mitä sitten sen jälkeen, kunnes YouTube alkoi mulla kasvamaan. Ja sitten ehkä mulla semmoinen niin kuin konkreettinen teko, mitä mä tein kohti sitä, että mä voisin tästä saada itselleni työ, oli se, että mä aloin vaan tekemään vähän enemmän niitä videoita ja mä aloin ehkä pikkusen panostaa enemmän niihin videoihin ja mä aloin ehkä niin kuin ajattelemaan siitä YouTubesta jo sillä lailla, että tämä voisi olla mun työ, koska siihen asti mä olin ehkä ajatellut, että no ei, että mä vaan harrastuksena teen, että no eihän minä nyt voisi tätä työkseni tehdä, niin ehkä myös semmoinen niin kuin ajatusmallin muutos, että mä ajattelen, että no kyllä mä pystyn tähän, jos niin kuin muutkin on pystynyt, niin miksen mäkin pystyisin. Se on muuten ehkä semmoinen niin kuin itsellä, mikä on ollut tosi semmoinen kantava asia, koska jotenkin mä oon aina ollut vähän itseäni kohtaan semmoinen, voisiko sanoa vähän vähättelevä ja semmoinen, että no en mä, niin miksei? Koska jos joku toinenkin, niin miksen minä? Jos joku muu on sen tehnyt, niin kyllähän mäkin silloin siihen pystyn. Niin ehkä semmoinen, että niitä pieniä tekoja ja sitten semmoinen usko itseesi, että kyllä säkin pystyt siihen. Niin ehkä se on ollut mulla sitten semmoinen, joka sitten loppujen lopuksi johti siihen, että mä uskalsin tehdä sen päätöksen irtisanoutua lähihoitajan töistä ja alkaa yrittäjänä tekemään näitä videoita, mutta en mä sano, että se nyt itselläkään ollut pelkkää ruusuilla tanssimista ja helppoa, että onhan sitten taas yrittäjyyden mukana tulee kaiken näköisiä omia kommervenkkejänsä ja asioita, mistä pitää itse huolehtia ja että ei se kantapään kautta olen itsekin tässä urani yrittäjyyden alkutaipaleella monia asioita käynyt läpi. Sanotaanko näin? Ja mä jotenkin taas, mä aina ihailen niin kuin jotenkin yrittäjiä, musta se on tosi rohkeata ja itsellähän on just se, että mä kokeilin sitä kevyt yrittäjyyttä. Ja siinähän on se helppo, että sun niin kuin, se kevyt yrittäjyys, tavallaan se firma hoitaa sun niin kuin, ne paperihommat. Mun ei tarvinnut mitään muusta huolehtia, kun mä tein laskut niistä mun tehdyistä töistä. Ja sitten niin kuin he maksoi mulle tavallaan sen palkan, he hoiti kaikki veromaksujutut. Et se oli siinä mielessä itselle turvallisempi itselle, joka ei tiedä yrittämisestä yhtään mitään, mutta silti lähin. Niin kuin. Ja mä oon taas itselle valinnut sen, että minä teen päivätöitä, oli ne sitten mitä milloinkin missäkin elämäntilanteessa on ollut. Ja sitten sen lisäksi mä oon tehnyt koko ajan siinä rinnalla YouTubea. Eli voisi puhua, että niin kuin harrastuksena, koska ensinnäkään mulla ei ole niitä näyttökertoja niin paljon, että mä sillä niin kuin tienaisin, puhumattakaan, että mä pystyisin elättämään itseni niillä.
Mutta sitten kans, toi mitä sä sanoit, Jani, on tosi tärkeää myös se oma ajatuksen muutos, että silloin kun sä haluat ja sä päätät, niin kun, että hei, tää on nyt se mun työ, mitä mä niin kun teen. Ja tavallaan sitten taas toi työkin käsitys, siitähän on niin eri niin kun näkökulma, että mikä on kenellekin sit sitä työtä, että kyllä mä niin kun jotenkin, että se vaikka sä teet jotakin sun harrastuksena, koska se ei vielä sua elätä, siltihän se on työtä. Sä teet niin kuin mäkin olen esimerkiksi päivätyön ohessa tehnyt vuosia. Mä teen niin tavallaan 2 työtä koko ajan päällekkäin. Että niin kuin sekin pitää jotenkin sitten niin kuin vaan mieltä ja käsitellä siellä oman niin kuin pään sisällä. Että onko se harrastus, onko se työtä ja niin kuin, niistäkin on eri niin kuin näkemyksiä, kuka näkee mitenkin. Se on toikin vielä se, että meillä on tosiaan ihan tavallaan samanlaiset tarinat, mutta erilaiset, niin musta se on vaan ihanaa, musta se tuo vaan tähän podiin niin kuin lisää semmoista, että on 2 eri näkökulmaa, että miten... Kyllä, miten, niin joo kuin, siis... Miltä se oma elämä niin siis todellakin joo, ja sen takia, siis tää oli just se syy, minkä takia mä niin kuin halusin lähteä sunkaan tekemään tätä, koska mun mielestä on niin hienoa, että, että se... Siis totta kai oman näköinen elämä näyttää jokaisella oman näköiseltä, mutta se, että on niinku ihana saada tavallaan niinku konkreettista. Sulla se näyttää tolta, mulla se näyttää tältä, mitkä asiat on johtanut siihen ja tavallaan niinku... Juuri näin. Siis tosi hienoa. Siirrytään vähän eteenpäin ja siirrytään siihen, että miltä se meidän arki näyttää nyt, tai itse asiassa miltä se näytti silloin, kun me lopetettiin hoitotyössä. Ja mä voin vaikka aloittaa nyt, niin mullahan siis ihan pikakelauksena vaan, jos et ole ensimmäistä jaksoa kuunnellut, niin mä olin kotihoidossa töissä ennen kuin mä irtisanouduin ja siirryin yrittäjänä tekemään täyspäiväisesti YouTubea. Ja mun on pakko jakaa teille mun niin kuin se muistikuva, mikä mulla on jäänyt, se on niin iskostunut tänne syvälle. Mä irtisanouduin lähihoitajan töistä, ryhdyin yrittäjäksi ja ensimmäinen arkiaamu lasten kanssa, mä muistan sen tunteen, kun mä en lähtenytkään aamuvuoroon, mä en lähtenyt niin kuin ollut silleen kireä kuin viulunkieli, että pitää iltavuoroon, vaan mä muistan sen tunteen, kun mä ajattelin, että niin hetkinen, munhan ei muuten tarvitse töihin mennä enää ollenkaan, että mähän on nyt niin kuin oma ihteni emäntä ja tytöt istuivat siinä ruokapöydässä ja mä laitoin meille aamupalaa ja mä istuin siinä tyttöön, joku kynttilä mulla taisi palaa. Olisikohan mulla muuten Instassa saattaa olla joku story ehkä tästä tai luultavasti löytyy vlogia. Se tunne, se niin kuin helpotuksen tunne, mitä mä silloin koin, oli niin kuin, se oli niin sanoinkuvaamattoman upea se tunne, että mä olin tehnyt just tommosen ratkaisun, joka niin kuin, se muutti mun tulevaisuuden suunnan. Ja siis ensinnäkin se tunne, että mä niin kuin pystyin olemaan siinä läsnä niin helpottuneena, niin jotenkin, mä en tule ikinä unohtamaan sitä aamupalaa hetkeä. Ja sillä tiellä oikeastaan edelleenkin ollaan. Mutta joo, mun arki muuttui aika kertaheitolla, kun mä irtisanouduin ja aloin tekemään YouTubea. Mutta se oli hieno hetki. Mä halusin jakaa tämän hetken teidän kanssa. Ihana, mä niin voin jotenkin niinku visioin tavallaan just sen tunteen, mistä puhuit tuossa. Ja se on oikeasti, se on jotain, sitä on vaikea niinku kuvailla, jos sitä ei ole itse elänyt läpi. Ja sitten itse vaikka en jättäytynyt tai aloittanut niinku tavallaan omaa yritystä, vaan menin toisille yrittäjille töihin tekemään näitä kotisiivouksia, niin kyllä mä silti muistan, kun mä päätin, että nyt riittää tämä lähihoitajan työ, niin kyllä mullakin oli siinä se niinku semmoinen fiilis, että hei vitsi, mä itse tein tämän päätöksen, mä itse tein tämän valinnan, ja vaikka siinä olisi sitä epävarmuutta ja sellaista niin kuin siinä läsnä, niin silti se on jotenkin itselle niin semmoinen vahva ja semmoinen hyvä fiilis, että mä oon tavallaan itse oman elämäni niin kuin herra ja mä päätän. Ja niin kuin itsehän ei meille kukaan tule antamaan lupaa siihen, että hei nyt tee tämä valinta,
Sun pitää se itse Kyllä. oikeasti Joo, ja tehdä. kyllä mä itse koin jotenkin semmoista tosi vahvaa, että nyt tuli semmoinen niin kuin voimaantumisen tunne, että ahaa, mä voin tehdä näin niin kuin tavallaan radikaaleja ratkaisuja ja onnistua siinä. Just, Että kyllä. olihan se semmoinen niin kuin, Joo. oikeastaan sillä hetkellä, kun mä irtisanoudun ja mä ryhdyin yrittäjäksi, niin mä olin vaan niin silleen voimaantunut ja silleen aivan niin kuin, tiedätkö, mä ajattelin, että mä oon ihan niin kuin voittamaton, että tavallaan mä en ehkä sillä hetkellä kokenut Joo. niinkään mitään niin kuin epäilyksiä tai epävarmuutta, enkä semmoista, että tavallaan mulle tuli vaan niin semmoinen, ei vitsi, mä tein tämän ja mä sain tämän aikaa ja niin kuin itse on. Ja sitten ehkä ennen kaikkea se, että kun on niin kuin sen kovan työn tehnyt jo siellä pohjalla kohti sitä niin kuin semmoista oman näköistä elämää ja Kyllä. kohti sitä YouTube-uraa, niin ehkä se vaan niin kuin oli se palkinto sillä hetkellä se niin kuin sitten, että mutta joo, se oli. Joo, siis todellakin. Todellakin siis mä niin jotenkin, siis totta kai se on, kun sä oot vuosia tehnyt siinä sivussa ja yrittänyt ja sitten jos jostakin asiasta yhtäkkiä tuleekin se, millä sä pystyt elättämään ittees, niin onko mitään niin kuin hienompaa? Todellakin. Joo, Joo, ja sitten onhan niin kuin YouTube Joo. niin kuin työnantajana hieman niin kuin erilainen, että toki jo ehkä niin kuin se epävarmuus itsellä nyt sit näin jälkeenpäin, kun miettii, että kun itse en tiennyt ketään, mulla ei ollut lähipiirissä ketään, ensinnäkään ei ollut yrittäjiä, mutta sitten ei ollut myöskään ketään, kuka teki sosiaalista mediaa, mulla ei ollut ketään, kenenkaan niin kuin jakaa sitä omaa taivalta, ei ollut, mulla tavallaan hävisi ne kollegat siitä ympäriltä hoitotyössä, kuitenkin sä teet tosi tiiviisti monien eri niin kuin ihmisten kanssa, eri ammattilaisten kanssa sä teet töitä ja sä pystyt niin kuin jakaa sitä sun omaa työtä, sä pystyt purkaa niitä sun työfiiliksiä ja sun muuta. Että kyllähän niin kuin itsellä tavallaan se myös muuttui tosi paljon sitten, että ei ollutkaan enää siinä ympärillä ketään, että kenelle sä pystyt laittamaan viestiä tai soittaa tai toimistolla jutella jonkun käynnin tai jonkun tapahtuman auki, että sitten tosiaan oli yksin että, mutta kyllä mä sanoin, että se silti on ollut enemmänkin plussan puolella kuin miinuksen puolella. Niin, mä luulen kanssa, mä uskon, että et ole katunut päivääkään. En ole katunut. Ja kyllähän se, niinku, kyllähän se näkyy. Sitten jo niinku se, että sä jaksat tehdä vuodesta toiseen, niin kyllähän se kertoo. Kyllä, että on löytynyt on löytänyt sen oman näköisen jutun, koska kyllä niin kuin tässä itsekin on niin kuin vuosien varrella, niin on niin kuin, tavallaan monet on aloittanut, mutta sitten monet on myös kerennyt lopettaa. Että kyllä mä niin kuin jotenkin 2016 vuodesta lähtien nyt kun on tehnyt, ja mulla ei kertaakaan ole ollut tänä aikana semmoinen olo, että mä lopetan. Mulla ei kertaakaan ole tullut semmoinen olo, että mä en jaksa, että mä lopetan. Toki niin kuin on ollut hetkiä, milloin on ollut tosi väsynyt, mutta ne on ollut jotain niin kuin muita tekijöitä kuin se YouTube, mikä on niin kuin kuormittanut tai ollut se. Että kyllä tämä edelleenkin on se niin kuin mikä antaa sitä voimaa ja niin kuin, minkä. Niin, no joo, löytänyt se oman näköisen jutun. Siis todellakin, ja eihän se niinku, eihän meistä kukaan ole niinku suojattu väsymykseltä siltä, että käyt töissä, oli se työ mitä tahansa, niin sulla on silti se elämä siinä, kaikki siihen liittyvät haasteet, niin kun, mitä tulee matkan varrella, että se on vaan ihan semmoista niin kuin rehellistä pohdintaa niin kuin siitä, että välillä väsyttää ja se on ihan ok. Ja se on vaan niin kuin, se on elämää, mutta tavallaan se, että itsekin mietin just aina sen, että mikä sitten erottaa sen, että on niin kuin väsynyt tai sitten tekee ihan vääriä asioita tai vaikka just väärää työtä, niin kyllähän se on semmoinen niin kuin kokonaisuus siitä sun elämästä, niin kuin just, että mikä fiilis sulla on aamulla, mikä fiilis sulla on sunnuntaina. Ne on semmoisia isoja asioita, että onko sunnuntaina ahdistunut olo vai onko semmoinen, että jes, mä otan innolla maanantaita, että sit mä pääsen tekemään tätä ja tätä juttua, mitä mä oon itse valinnut. Niin niillä on aika iso ero.
Et mun mielestä, jos on vähänkin just sitä miettiä, että no onko tämä nyt mun merkki vaikka lähtee muuttamaan jotakin, niin mä sanoisin, että kuulostelee sitä omaa niin kuin oloa ja miettii sitä koko niin kuin tavallaan sitä omaa arkea. Miltä se oma arki niin kuin tuntuu omassa niin kuin kehossa. Ja joo, että sitä kautta sit löytää niitä oman näköisiä valintoja. Ja Kyllä, siis todellakin just tuo, koska siis nyt kun mä itse mietin tavallaan siihen, kun olin lähihoitajana, niin kyllä mulla oli tosi monesti semmoinen olo, että ahisti mennä töihin. Sä olit valmiiksi jo aivan, tiedätkö, sä pelkäsit mennä töihin. No ensinnäkin itse pelkäs sitä, kun meni töihin, että onko siellä riittävästi työntekijöitä. Monesti ei ollut, mutta ei mennä nyt takaisin sinne. Mutta nyt kun on yrittäjänä tehnyt, niin toki on tullut niinku uudenlaisia niinku tiettyjä haasteita ja sitten tosiaan kun olet niinku itse vastuussa kaikesta, niin sitä myötä sitten tullut eri lailla, mutta senkin on koittanut ehkä sitten kääntää vaan niinku voimavaraksi, että kun on itse vastuussa, niin onhan se nyt aika hitsin siistiä olla täysin vastuussa ja sitten pystyy vaikuttamaan niinku asioihin, että ethän sä työntekijänä pysty niinku samalla lailla vaikuttaa siihen sun omaan arkeen ja sun omiin niinku, esimerkiksi tuloihin. Työntekijänä sulla on tietty kiinteä kuukausipalkka ja näin, mutta voi mikä mulla. Ja siitä ehkä taas niin kun, just jotenkin tässä niin kun nyt kuuntelijoille ja katselijoille muistutuksena just se, että kun se oman näköinen elämä, niin se ei tarkoita, että se arki olisi niin kuin täydellistä ja sä tiedät jo kaikesta kaiken ja kaikki järjestyy niin kuin heti alusta alkaen, vaan ehkä se, että niin kuin, ja hyväksyy myös sen, että se voi olla epävarmaa, mutta sitten että samalla se on myös vapautta niin kuin tässä niin kuin Janitan tilanteessa ja omasta tilanteessa, kun lähdin siihen siivoustyöhön, multahan lähti saman tien hoitoalan niin kuin semmoinen henkinen kuorma putos saman tien. Mä en ole vastuussa enää kenenkään terveydestä, mä en ole vastuussa kenenkään lääkkeistä, mä en ole niin kuin vastuussa muista ihmisistä. Mä menen siivoo paikkoja, mä jätän siistiä jälkeä. Se oli mulle, niin kuin, mä koin sen vapautena. Ja sitten se, että mä voin syödä sen lounaan, pitää tauon siellä mun omassa autossa itsekseni, kuunnella radiosta jotain hyvää musiikkia, nauttia siinä sen mun lounaan ja sitten taas jatkaa mun päivää. Niin se oli mulle sitä vapautta. Ja siitä tuli mulle niinku semmoinen, että ai vitsi, mä itse niinku valitsin tämän ja täällä mä nyt oon. Ja joo, tein raskasta fyysistä työtä, mutta sitten samaan aikaan siinä oli kuitenkin se poistunut se niinku hoitotyön taakka mun harteilla. Joo, kyllä mä itsellä oli ihan sama, että kyllä se oli niinku jäätävä se muutos siihen, kun sä tiesit, että mä en enää palaa esimerkiksi sinne kotihoitoon, niin se, siis pelkästään se taakka, kun tippui harteilta, voi että. Siis se vapauttava tunne ja just se, että se niinku kiire ja se vastuu ja se riittämättömyyden tunne, se kaikki jäi. Se kaikki jäi ja tuli niinku, tilalle tuli omien arvojen mukaista elämää, siis semmoista elämää, mitä niinkö unelmissa eli, niin siitä tulikin todellisuutta. Et se on mahdollista. Mä niinku tavallaan niinku itse haluan sanoa, että se on mahdollista, mutta se niinku, mikään ei tule elämässä helpolla. Ei tullut tämäkään. Töitä on tehnyt paljon, että ei niinku, en halua myöskään liian ruususta kuvaa antaa, että alkakaa tekemään YouTubea ja sitten vaan alatte eläilee herroiksi, mutta se, että, että se on niinku mahdollista. Jos se oli mulle mahdollista, niin se on mahdollista myös sulle. Että ei se, niinku, mikä tahansa on mahdollista. Juuri näin. Mutta pitää olla just sitä sinnikkyyttä, vahvaa tahtoa, uskoa siihen omaan juttuun. Pitää uskoa niin paljon, että sitten ne niinku tavallaan kantaa. Ja kiteytetäänkö me tähän tämä tärkein, että oman näköinen elämä ei tarkoita stressitöntä elämää missään nimessä. Pitää olla aika kova stressinsietokyky jo ihan niin kuin yrittäjällä ja puhumattakaan siitä, että sä lähdet tekemään jotain, mitä sä oot niin kuin ennen tehnyt. Vaatii pitkiä päiviä, vaatii niin kuin sitä semmoista
vahvaa niin kuin tahtoa tehdä jotakin muuta, että sä saat itsesi pois sieltä vanhoista kuvioista, vanhoista rutiineista. Ja sit se tarkoittaa oikeastaan vaan sitä, että se oma stressi syntyy asioista, joita sä oot itse valinnut sun omaan arkeen. Että täällä me niinku ruvettiin nauraa oikein, että tää niinku kiteyttää koko tämän homman, siis että stressiä niistä asioista, jotka olet itse valinnut. Niin, kyllä, ei voi mitään muuta kuin katsoa peiliin, jos stressaa tai ahistaa joku niin kuin omien valintojen jälkeen. Niin kuin itsekin nyt, kun on tämä YouTube alkanut tekemään, mä just tuossa Natalle off-camera taas höpöttelin tästä aiheesta, niin mä olin vaan, että niin, eihän se ole, kun pitää vaan mennä peiliin eteen ja katsoa, että itsehän sä oot tämän valinnut, että se on justiinsa näin. Mutta yleensä onneksi nämä tilanteet kääntyy siihen, että on silleen, että niin, itse on valinnut ja niin kuin jatketaan töiden tekoa. Mutta että kyllä tämä kiteyttää hyvin. Ei se niin kuin, että lähtee tavoittelemaan sitä oman näköistä elämää, niin ei se tarkoita sitä, että elämästä tulee yhtäkkiä kauhean helppoa tai stressitöntä. Ne vaan vähän muuttaa muotoa ja sit sä oot vaan silleen, että no itse pauta mä valinnut. Kyllä. Joo. Just näin. No. Jep. No tähän väliin voitaisiin sitten sanoa vaikka meidän viestiä tai meidän ajatuksia sellaiselle, joka siellä ehkä mahdollisesti kuuntelee ja pohtii, että uskallanko nyt lähteä ja mistä sitten tiedän, että on aika lähteä, niin mä sanoisin omalta kohdaltani sen, että kuuntele sitä tunnetta. Jos sä meet joka päivä johonkin, on se sitten työ tai mitä tahansa sä nyt teetkin, niin jos sulla on koko ajan sellainen tunne, että sulla on jotenkin niin kuin epämukava olla ja joku tässä niin kuin koko ajan hiertää ja sä oot koko ajan pahalla tuulella ja koko ajan niin kuin sellainen kireä olo kropassa ja mielessä ja mikä ei tunnu niin kuin oikein hyvältä, niin mä itse olen ainakin henkilökohtaisesti kokenut näissä omissa elämänmuutoksissa sen, että mun on ollut pakko luottaa siihen tunteeseen, että mun keho ja mun mieli toimii niin, että ne kertoo mulle kyllä aika vahvasti, jos mä teen jotain väärää juttua tai vääriä asioita tai jos mä oon väärässä työpaikassa, niin se on ollut mulle se semmoinen merkki lähteä tekemään muutoksia sit sinne omaan arkeen. Joo, ja sitten ehkä myös semmoinen, että kysyy itseltä, että onko tämä sitä, mitä haluaa loppuelämän tehdä. Että onko tämä elämä ja onko tämä työ nyt semmoista, mitä mä oon valmis tekemään koko loppuelämän eläkeikään asti. Itsellä oli nimittäin tosi vahva ei, kun mä mietin silloin, niin Joo. ei. En ollut valmis, mutta hetki. Mutta ehkä niin kuin itse haluaisin sanoa sen, että niin kuin, kuten Nata sanoi, niin kuunnella itseäsi ja kyllä sen tietää vaan, että onko joku se sun oma juttu. Ja jos se tuntuu siltä, että se ei ole, niin sit vaan rohkeasti lähtee niitä pieniä askeleita ottaan kohti, mitä se nyt sitten kenelläkään merkitsee. Ehkä sä tiedät kaikista parhaiten itse sen, että mitä se sun kohdalla merkitsee sitten ne stepit, mutta semmoinen niin kuin rohkeus ja just se, että ei sun tarvitse tietää sillä hetkellä, kun sä ehkä teet sen päätöksen, että tämä työ ei ole nyt se mun juttu, niin ei sun tarvitse siltikään tietää sitä, tai sulla ei tarvitse olla niin kuin valmis se plääni ja valmis se, että no tommoista elämää mä haluan elää. Koska siis en mä tiedänkö mä itsekään, että miltä mun koko loppuelämä tulee näyttämään. Tuskin se tulee olemaan pelkkää YouTubea koko loppuelämä, mutta just nyt mä oon todella tyytyväinen tähän hetkeen. Mä oon niin kuin todella, että nyt niin kuin eletään tätä hetkeä. Mutta no ehkä Nata, sulla ehkä on tällä hetkellä se tilanne, että niin kuin sä vielä haet sitä sun niin kuin lopullista ja semmoista, lopullista, mutta se, että Siis mä samaistun tuohon ihan täysin, että aina kun itsekin on lähtenyt muuttamaan, niin on keskittynyt siihen sen hetkiseen tilanteeseen. Että vaikka silloin kun mä niin kun totesin itselleni, että nyt ei enää tätä lähihoitajatyötä, niin sitten kyllähän mä siinä niin kun itteni kanssa taas kävin semmoista, että no mitä se voisi olla. Ja sitten mulla oli koko ajan rinnalla tämä YouTube, kun mä tein niitä omia arkivlogeja, missä mä tein
niin kuin just kotona nyt pitää siivota välillä, se on meillä niin kuin kaikilla. Ja sitten mulla tuli siitä semmoinen, että hei hetkinen, mä tykkään siivoamisesta, no voisiko se olla siivoustyö. Ja sitten kun mä jätin sen lähihoitajatyön, niin se oli siis keikkatyötä, että olinhan mäkin jo siinä, niin kuin mulla oli jo 3 vuotta takana lähihoitaja keikkailua, todella epävarmaa, onko keikkaa, eikö ole keikkaa. Niin kun, koko ajan mä niin kun mietin näitä asioita myös, että niin kun, mutta taas se, että se stressi tuli niistä omista valinnoista, että se oli se, mitä mä olin valinnut. Mä olin valmis siihen, mä elin semmoista arkea. Siinä oli myös paljon hyviä asioita, muun muassa se, että mä pystyin itse valita ne mun työvuorot. Mä pystyin tehdä vaan sitä aamuvuoroa, koska mä halusin olla illat ja viikonloput kotona perheen kanssa. Niin omat niin kuin valinnat. Ja sit se, että kun lähti sit siihen, tavallaan enhän mä siinä vaiheessa, kun mä lopetin sen lähihoitajatyön, enhän mä tiennyt, että mä tuun saamaan sen siivoustyön. Että vasta sitten, kun mä laitoin hakemuksen ja mä niin kuin sain sen paikan, mutta se vaatii aina sen oman työn. Sun pitää hakea kursseja, sun pitää hakea koulutuksia, sun pitää hakea niitä työpaikkoja, jos sä haluat jotain muutosta. Et niin kuin Janitakin sanoi tuossa, että pitää olla valmis tekemään sen työn. Että mikään ei vaan niinku tuu sillä, että jäänpä nyt kotiin tähän sohvalle. Ja kyllä. Joo, kukaan ei tule hakemaan sua. Tämä mun elämä tästä Jep, joo, siis toi on niinku todella hyvä. Siis kukaan ei tule hakemaan sua sohvalta. Ei kukaan. Kukaan ei tipauta sun syliin kultakimpaletta, että no niin, tässä olisi sulle tommonen sun unelmien työpaikka. Että kyllä niinku pitää olla valmis tekemään sitä työtä sen eteen, jos sitä muutosta tosissaankin haluaa. Ja se muutos on mahdollista. Ja se vaan vaatii niitä niin kuin, päätöksiä, että ottaa niitä askeleita kohti sitä oman näköistä elämää ja niitä semmoisia valintoja, jotka on niin kuin, omien arvojen mukaisia ja sitten sen mukaisia, mitkä tuo itselle sitä semmoista turvaa ja rauhaa, sanotaanko näin? Niin, nimenomaan. Ja vielä palaan siihen, kun sanoit, että edelleen etsin, niin kyllä, edelleen etsin sitä omaa mikä se mulle on. Mä oon kokeillut kaiken näköistä, niin mutta jotenkin se, että mulla on just se tilanne, että mulla on ehkä se, niin kuin, se päivätyö ja sitten siinä rinnalla sitä YouTubea, koska se ei mua niin kuin elätä. Mä en pysty jättäytyä sen varaa. Mutta sitten mun mielestä tätäkin on niin kuin ihana tuoda tässä just. Kyllä. Että ei se aina ole niin silleen niin kuin 1-2 ja sitten nyt mä elänkin tällä mun omalla jutulla, mutta mä en silti niinku, se on sitä, mitä mä nautin tehdä ja sitä mä niinku tuun varmasti jatkossakin tekemään. Muuttuuko se mihinkään suuntaan, niin saa nähdä, mutta ainakin tällä hetkellä mä oon tyytyväinen siihen, mitä mä olen valinnut tähän asti mun elämääni. Kyllä. Hei, tähän jakson loppuun halutaan vielä sanoa, että kiitos kun olit kuuntelemassa. Kiitos kun olit katsomassa, mikäli katsot tätä videomuodossa. Ja loppuyhteenvetona se, että ihan mitä tahansa sä lähdet tekemään sun elämässä, niin muista, että se pelko kuuluu siihen ja epävarmuus kuuluu siihen. Että se ei tarkoita, että sä olisit tehnyt jonkun väärän ratkaisun, jos sua rupeaa jossakin vaiheessa vähän epäilyttämään, että kannattikohan tää nyt, niin luota ja usko siihen omaan niin kuin fiilikseen, omaan tunteeseen. Mä uskon, että ne aina vie sua niin kuin oikeisiin paikkoihin ja oikeille niin kuin poluille. Joo, ja sitten myös se, että vaikka sä oot nyt tehnyt jonkun ratkaisun, minkä sä kuvittelit, että tämä on se juttu, että tämä tulee viemään mua kohti oman näköistä elämää, mutta sitten jos ei se olekaan, niin so what? Sitten teet jotain muuta, teet jonkun toisen ratkaisun ja alat kokeilla jotain uutta asiaa. Että se, että en mäkään silloin, kun ryhdyin YouTubea tekemään, niin ollut niin kuin ihan 100% varma tästä, mutta se tuntui hyvältä ja mä ajattelin, että no ei se auta kuin kokeilla. Et kokeilemalla selviää ja koskaan ei ole niin kuin liian myöhäistä tehdä uutta muutosta tai muutoksia. Tai, että ei voi tietää, jos ei kokeile. Näin. Ei, kokeilemalla, yrittämällä, ehkä
tavallaan elämällä myös sen läpi, että okei, no se ei ollutkaan nyt tämä juttu, mutta ei se haittaa, sitten jotain muuta, jotain uutta kohti. Että itse aina haluan ajatella silleen, että mä en ole mikään niin kuin tavallaan puu, joka on juurtunut johonkin yhteen paikkaan ja että mä en voi siitä mihinkään niin kuin liikahtaa. Musta se on aika ihana niin kuin jotenkin semmoinen konkreettinen ajatuskuva, että näinhän se on, että jos sä jätät niin kuin tuolla itsesi johonkin tiettyyn paikkaan, niin ei se tarkoita, että sun pitää siinä pysyä ikuisesti, Kyllä. jos se alkaa tuntua väärältä. Just näin, ja jossakin ihmiset hetkessä. muuttuu, kasvaa, kehittyy, niin sen myötä myös niin kuin tilanteet muuttuu ja ne omat halut muuttuu ja ne omat mikä milläkin hetkellä. Myös se sun oman näköinen elämä voi muuttua. Se voi olla, että se sun oman näköinen elämä 5 vuotta sitten oli tietyn näköinen ja sit sä muutukin ja kasvakkin ja sä hoksaakin, että sä haluatkin ehkä jotain muuta. Ja se on täysin sallittua. Juuri näin. Sitä se on se oman näköinen elämä. Ja sitten vielä tähän loppuun, jos nyt siellä vielä kaipaat jotain semmoista vinkkiä, mistä lähtee niin kuin eteenpäin, niin kysy itseltäsi, mitä sinä haluat oikeasti. Just näin. Kyllä. Kiitos kun kuuntelit. Jakakaa jollekin tuttavalle kaverille, joka ehkä painii näiden asioiden kanssa. Ja me nähdään taas seuraavassa Kiitos kun jaksossa. kuuntelit. Toivottavasti sait tästä ehkä inspiraatiota, ajattelemisen aihetta, jotain. Kiitos kun kuuntelit. Ja Palataan. Moikka! moikka!